niin, reppualalle ja menoksi taas. Että koko ajan mä oon jossain menossa, että ei tässä niinku rauhoitu elämä ollenkaan. Että tämän viikon lopun jälkeen mä pidän kyllä semmoisen rauhallisen kotiviikonlopun, mutta nyt linja-autoasemalla ja bussille ja sit lähdetään kohti laivaa ja sit mennään Tukholmaan. No, matkaeväät korkattu. Matkaeväät, mun energiajuoma ja mun ESR. Liukas, niin älä me ollenkaan sinne, että hän töissäkin kaattuu pinnalla tai jotain, että jos on myrskyä, niin ei välttä. No niin, Turussa ja sitten laivaa kohti. Seuraava kyllä tausta. Siellä Rinsessi. Mitä? Missä olisi? No ihan siellä. No niin, nyt hyttiin päästy syömään seuraavaksi. Siitä lähtee. Juomaan, juomaan! Ei tällä reissulla ei juoda mitään, mutta otetaan varovasti. Syömisurakka alkaa, saas nähdä. Päästäänkö maaliin asti? Mitä tätä kannattaa pitää tässä vielä, kun alkaa leikkaa. No niin, kolmeen kohteen vielä. Okei, täällä ollaan vielä. Täällä on tämmöset punaiset hytit ja mä kävin sen vielä tossa. Kaverit on tossa iskelmapaarissa, niin käydään pari biisiä kuuntelevia ennen nukkumenoja. Huomenna matka jatkuu. Siinä on illan suunnitelma. Leppo saa meininki. Sinä